Nurmi ajaa, Paaso menee nurin, ei rangaistusta. Nurmi hänkin lähtee nyt harhauttamaan. Nurmi antaa sinne Richille painetta. Nurmi totta kai myöskin isona miehenä käy sinne vähän pyyhkäisemässä Richiä ja Richie katsoo, ottaa numerona talteen. Paaso, Nick Richie haastaa. Nyt siellä on jälleen kerran Markus Nurmi Nick Richinen kimpussa ja nyt ottaa Richie sitten Nurmea niskasta kiinni ja lähtee siitä rangaistua. Ei voi olla totta. Mitä se tekee? Aivan käsittämätöntä toimintaa Nick Richiltä. Nyt on pakko lentää kyllä Nick Richie pihalle ja kyllä on täydellinen pimeneminen kyllä. Kärppien NHL-hankinta lähtee kyllä isoista ovista pihalle. Kurinpito kutsuu. Mitä järkeä tossa olisi? Sanattomaksi vetää. Siinä on Nurmi tehnyt kyllä hyvää työtä Tepsin kannalta. Koko peli on käynyt vähän aina naputtaa tätä. Nyt se meni sen ylitte, mutta tuossa maassa sitten niinku... Tässä ihan ei mitään. Siinä ihan puhtaasti mennään kulmaan, kamppailutilanne. Mistä se oikeasti ottaa niinku nyt? Mutta ei tossa mitään. Tosta vääntää maahan ja nyt niinku takaraivo. Tuossa niinku maassa kaveri. Mitä tässä oikein tapahtuu? Juuri tämä, tavallaan se yksi lyönti ja sen jälkeen maassa olevaa kaveria yrittää nyrkeellä lyödä. Ja Markus Nurmi ottaa siellä myöskin Julius Juntilalta jonkinasteista. Joo, siis kyllä seuran Nurmen peli, että Nurmi on hyvä tuossa hommassa. Se saa niinku kyllä löydettyä sen oikein kaverin, kukaan mahtuu saada niinku pois tolaltaan. Ja Nurmen koko peli oikeastaan sen Richin taklauksen jälkeen, mikä tuli siinä ekassa erässä, niin ollut koko ajan iholla, mutta ei mitään törkeyksiä. Kyllä noin pää pitää tässä peleissä kestää ja tuo oli nyt ihan päätös. Pistää oman joukkueen 5 minuutin boksille niin tuommoista tuolla taas niin normaali kamppailutilanne. Mä ymmärrän, että joskus menee vastustajaa hermot, mutta tuo on niin sitten hölmöyttä jo. Että eihän tuossa niin mitään järkeä, että sä kaveriassa mukaan mitenkään sinne boksiin.